Urheilusta hyvää iltaa. Jalkapallon ykkösessä pelaava Joensuun Jippo joutui keskiviikkoillan vieraspeliin PK35 vastaan pahasti vajaamiehisenä, sillä joukkue on riutunut tällä viikolla mahataudin kourissa. Jippo sai jälkeelle alle 10 pelaajaa ja joutui ottamaan täydennystä A-junioreista. Joensuulaiset yrittivät siirtää ottelun, mutta Palloliitto ei siihen suostunut. Jipon mukaan siirron torpedoi lopulta Veikkaus, koska ottelu on monivetokohde. Palloliiton kilpailupäällikkö Peter Lundström myöntää, että Veikkauksen kanta painoi vaakakupissa, mutta myös PK35 oli siirtoa vastaan. Lundström kiistää, että Veikkaus voisi sanella, pelataanko joku ottelu vai ei. Golfkausi on ehtinyt vanhentua jo kuukauden. Kuinka kesä on lähtenyt käyntiin, siitä kertoo Karelia Golfin toiminnanjohtaja Mika Kupiainen. Golfkautta on noin kuukausi takana. Karelia Golfin toiminnanjohtaja Mika Kupiainen, miten kausi on lähtenyt käyntiin? No kiitos, ihan hyvin on lähtenyt kausi käyntiin, että Pilkon golf-alue saatiin auki tuossa jo. Oikeastaan Rentsin osalta saatiin jo ennen pääsiäistä ja sitten ennen vappua 2-3 kenttä siellä. Hieman ongelmia on ollut täällä Kontioniemessä noiden viheriöiden kanssa, mutta lämpimät kelit ja nyt sopiva kosteuttakin ollut, niin kyllä tästä kentät saadaan nopeasti kuntoon. Niin talvittamisen kanssa oli jotain hässäkkää tänä talvena. Mistä siinä oli käytännössä kysymys? No lumi tuli aika äkkiä silloin syksyllä maahan ja ruohon korsi jäi aika lyhyeksi, kun aika lyhyeksi leikataan nuo viheriöt ja sinne tuli tämmöistä lumihometta talven aikana, eli kosteita märkää lunta sinne viheriön päälle ja sen metrin lumipeitteen alla, niin lumihome teki sitten omat temppunsa talven aikana ja keväällä sitten ruoho oli hävinnyt viheriöltä aika totaalisesti, mutta nyt ollaan kylvetty 4 kertaa viheriöt ja lämmin ja kostea keli, niin nyt ne tulee umpeen nopeasti kyllä. No Pilkonpuistossa on huomenna tällainen avoin golfpäivä. Mitä se pitää sisällä? No Pilkonpuistossa on tämmöinen kansallinen golfpäivä, joka niin kuin oikeastaan Golfliitto on tässä niin kuin tämmöinen katto-organisaatio ja kentät on halutessaan päässeet mukaan tämmöiseen juttuun. Ja siellä on tämmöinen päivä, jossa haluamme niin kuin uusia potentiaalisia golfareita, jotka haluavat tulla lajin mukaan, niin opastaa. Ja siellä on leikkimielistä puttikilpailua ja arvontaa, jossa arvotaan golfkurssia muun muassa ja Viking Linein lahjakorttia ja tämmöisiä juttuja. Tervetuloa vaan kaikki golfista kiinnostuneet sinne. No Pilkonpuistossa puheen ollen se sapluuna muuttuu hieman tuosta avauskesästä eli viime vuodesta. Kerrotko vähän millä tavalla? No oikeastaan tässä nyt on saatu semmoinen oikea markkinarako ehkä sille Pilkolle ja sinne haetaan niinku uusia pelaajia. Ei haeta pelaajia sillä tavalla, että tätä Kontioniemessä, ketkä pelaa aktiivisesti, niin ei haluta niitä siirtää välttämättä sinne Pilkkoon, vaan haetaan uusia asiakasryhmiä, yrityksiä, aloittelevia golfareita. Eli kurssit on kaikki siirretty sinne, juniorivalmennus siirretty ja sitten meillä uutena tämmöisenä tuotteena, mitä me tarjoamme, niin on nämä tykypäivät ja yrityspäivät ja niitä meidän kehityspäällikkö Kerosa Aki on myynytkin jo kiitettävästi ja tällä tavalla ollaan saatu uutta väkeä ja tänä keväänä jo 3. oikeastaan tapahtuma huomenna tämmöisiä esittelytapahtumia sitten, jossa esitellään seuran toimintaa ja golfia ylipäätänsä ja yritetään saada golfin suuria massoja siihen kaupungin kupeeseen. No vieläkö sinne kentälle mahtuu? Kuulostaa aika kiireiseltä. Kyllä mahtuu, että kaikki mahtuu golfin pariin ja 2 kenttää tässä on, niin ei huolta huomisesta, että jos ei huomenna kerkeä, niin vielä kerkee ensi maanantainakin aloittaa. Kerrotaan vielä, että pitkään kalapalikin kohteena ollutta Lehmon tekonurmea päästään rakentamaan. Kontiolahden tekninen lautakunta on hyväksynyt rakennussuunnitelmat ja kustannusarvion ja kentän pitäisi olla valmis syyskuun loppuun mennessä. Nyt oikein hyvää illanjatkoa.